Leiritilaisuus Kouvolan Paavolla ja Pattiojen urheilijat, lopputulos 2-0, jaksot 4-0, 6-1, kolmostilanteet 17-7, ekalla jaksolla 9-1. Paikalla ykköspalkitut Konsta Laurunen, Elias Pitkänen ja pelin johtajat aloitetaan ykköspalkituista Konsta. Mitä sanot joukkueen pelistä tänään? No, ei oltu kyllä parhaimmillaan tänään. En tiedä, oliko liian pitkä plussamatka vai mikä. Yksi joksu saatiin koko pelissä, niin se kertoo jo paljon, että ei oltu nyt ihan pelin päällä, varsinkaan sisäpelissä. Ja ulkopelissä vähän paremmin, mutta ei sielläkään kyllä oltu ihan hereillä. Niin kuin noista tilanteista näkee, niin ei meidän kyllä hirveästi ollut palaa tänne. Milläs tästä nyt käännetään peli huomiseksi? Varmaan nukutaan hyvin ensi yö ja sitten palaverataan ja koitetaan herätellä itsemme tuohon heti pelin alkuun huomenna. Josko se siitä sitten paransi. Toivotaan niin, että kun olette Kouvolassa yötä, niin tarttuu vähän Kouvolassa teihin sinne Hyvinkäälle mennessä. Elias, taas loistopeli, onko solkuun? Kiitos. Mitäs itse näet nyt joukkueen pelin? No, kyllä me tultiin hyvin tuohon sisäpeliin taas kerran, että sille on muutama viime peli saatu vähän sitä käännettyä takaisin. Ja ulkona oltiin hyvin ja sisä tehtiin tarvittavaa. Noin yksinkertaisesti sellainen aika rutiinisuoritus, mitä tällä porukalla pitää pystyä tekemään. Eli niin kuin voisi sivustakin, että ei ole mitenkään häikäisevä se sisäpeli, vaan tarvittava. Näinkin näin. Juuri näin. No mites omat paikat kesti? Omat paikat kesti ihan hyvin, se yksi sisävuoro siinä vähän tuli töpeksittyä. Omat lyöntivuorot vähän huono ratkaisu muutenkin. Niin kyllä laadukkaat lyöntejä, niin silloin usein pärjää, kun paikat vaan katsoo tarpeeksi hyvin. No näin on varmasti. Ladies. Ei näytä. Olkaa hyvä, Konsta ja Elias. Saatte poistua. Jos. Sitten mennään pelinjohtajien kanssa. Pelinjohtajien kanssa tästä eteenpäin. Perttu. Ei se varmaan mennyt ihan niin kuin suunnittelu. Ei, se kyllä mennyt sinne päinkään. Harvoa pettää sanattomaksi, mutta nyt ollaan aika lähellä sitä että ei päästy pelille. Ei koko porukka, niin ei me oltu valmiita missään vaiheessa pelaamaan ja oikeasti tekemään niitä asioita, mitä siinä sovittiin. Että Kissa oli niin kuin aina melkein, joka oli tänään semmoisella niin kuin pelipäällä sille, että muut tuli vähän kahtelemaan, että täällä on siis peli menossa. Niin sitten se siihen nähden lukemat yllättävänkin tuommoiset siedettävät. Että välillä sillä sytyttiin, mutta sitten niin kuin käynnisteltiin vähän vastustajan peliä sieltä, tiettiin mistä ne tulee ja sitten pikkusen annettiin siihen päälle, niin sitten se oli äkkiä tuommoinen, niin ei Kouvolan tarvinnut hirveästi kyllä venyäkään tänne meitä vastaan, mutta niin kuin Elias sanoi, että tekivät tarvittavansa. Aivan. Miten sanot teidän ulkopelistä? Silloin kun muistettiin pelata sovitusti, niin tuli monta nolla vuoroakin ja sitten välillä tapahtui niitä, että näytti, että Sahan kerkipalo, niin sitten jonkin vastustajalla juoksu siinä, että niin kuin näitä vähän vielä pitäisi saada karsittua, jos mennään sitten näille koippien porukoita voittaa, että ei kärsi niin kuin lahjoitella peliä niin sanotusti käyntiin ihmisille. Näin on, no. Mitäs sinä piiskaat joukkuetta huomiselle? No kyllä se pitää varmasti meidän jokaisen piiskata itse itseemme, että se on niinku se lähtökohta, että pelinjohtaja voi huuttaa ja riekua ja tehdä kuperkeikkoja ja kärrynpyöriä ja kaikkea, mutta kyllä se pitää jokaisen niinku olla itse siinä pelissä kiinni, että haluaa pelata, haluaa näyttää parhaastaan ja olla oikeasti valmis heittäytymään sinne hommaan, mitä me ei tänään sitten ollut. Näin on, kiitos. Petri, onneksi olkoon 3 pistettä. Kiitos. Sehän se tärkeintä oli, ja mitä sinä kuvailet joukkueen peli tänne? Peli on nyt aika hyvässä kuosissa, että se on niin kuin, tämä koko kauan sanonut ulkopeli, ja peli on palanneet.
on mahdollisuus voittaa ja tänäänkin tota, ulkopeli oli sen verran hyvä, että sitten sisällä saatiin sitten juoksuja, niin mikä se? Saatiin vai tehtiin? Sekä että. Näinhän se on kyllä. Tuleeko viikonlopuksi muutoksia? Tulee, että Tommi tulee ja vähän niin kuin näitä vähän kierrätetään, ketä pystytään. Että ei ole näissä peliruukissa, niin juoksijat pääsee vähän vähemmän. Sitten toisen jakso tuntui, tai ei tuntunut mitään, että tiukkaa olisi ollut, mutta 4-0 aikaa vuoroa, niin sitten pari vuoroa sitten vähän katseltiin, mutta kuitenkin ratkaisut ei ole ihan parhaat mahdollisia. Kyllä se vähän se fokus katosi. Joo, aivan. Et siinä kumminkin se hyvä esimerkki oli, kun se meni sitä Kiiskisäräpyrältä 0-2, niin puoli kaarta huutaan, että juoksi kakkosen eteenpäin sen launan yhdessä takanrapyrän kanssa. Niin kuin, aivan. Mutta hyvä näin, voittoa. Ilman muuta. Lehdistölle on varmaan pysyttävää, kun en näe missään, sitä ei katsota lähetystä varmaan. Kiitos Perttu, kiitos Petri ja onnea huomenna Hyvinkäälle. Kiitos tuomarit. Kiitos.